Joulu on aina rapissut. Se rapisi joka kerta salaperäisesti. Siinä rapisi hopeapaperia, kultapaperia, sihtipaperia. Yleen paottinen määrä loistavaa paperia, joka kääri sisälleen ja koristi ja kätki kaiken. Ja antoi hillittömän tuhlauksen tunteen. Jos hyvän mielen paketois, se kaikkein paras lahja ois. Hyvää joulua, Anaski! Remulista joulua kaikille! Joten niin tähän tilanteeseen, että sopii kaikkein hyvän mielen paketoille. Ja ravattu kotalahen miehet kirkossa.